Dodi, terve vaan, isäntämies täällä ja tää alku, niin hyvää miesten päivää meille kaikille miehille ja tollei. Näin niinku pukeutunut vähän niin, niinku hienommin miesten päivän kunniaksi tässä tota noin. Ois ollut kiva lähteä tonne Teerenpelin taivaanrantaan kikkailemaan, mut ei irtoa pätäkkä niin hyvin. Nyt tarkoitan, että ei oo pätäkkää lähtee. Ja mennään jumpoon ja laitetaan vähän tossa, niin otetaan tsikosissa jotain hyvää jälkiruuan kanssa. Sitten haetaan alkoista, laitetaan vähän olutta ja sitten pistetään pakettikatsaus. Sitten päivitään tietokoneen toi virusohjelma. Tuli just ilmoitus, että se tulikin sinne jo pakettiautomaatti, niin käydään se hakemassa, että tämmöstä näin. Mökille piti lähteä, mutta on kyllä niin poikki noista yövuoroista, että ei viitti lähteä rattiin. Saa kyllä. Mä en halua nukahtaa rattiin juman kautta, että se on ihan hirveetä. Mut kyllä se tästä näin, niin mennään nyt ihmeessä tonne juhlista. Kyllä me nyt sikossiin meillä on varaa siinä. Että kyllä se tästä. Tältä pohjalta eteenpäin. Joo, mä en tässä kamera vähän tonne. Tolle, jos se tuolla pysyisi. No niin. Ja sitten mentiin. Joo, käytiin tsikosessa syömässä tossa. Hyvät ruuat. Jälkiruokkaan nyt en ottanut. Silleen kyllä noin piisas siitä. Että tietysti ravintolahan se on pettymys. Kyllähän se, jos ei olisi tarvinnut säästää Että niin kuin sanon, että ei tää ei ole vielä törsäämistä. Sitten jos oltais tuolla pitempään ja käytäis oikein pidemmän kaavan kautta, niin sitten kyllä. No kyllä sinnekin pääsee sitten taas. Jeps, sitten ruokakaupasta vähän ruokaa, niin huomenna päästään sinne mökille. Nyt me lähdetäänkin sitten hakemaan noita paketteja vielä haettavana tuolta, niin me haetaan tonne, kurvataan tonne kieltiä. K-markettiin. Siellä on poppamiehen paketti. Pakettiautomaatissa on varttoamassa ja sitten haetaan vielä lähikiskalta se yksi paketti sieltä kanssa. Koukka vähän. Hyvä katsoa, siellä on hyvät jonotukset siellä. Siellä tennispalatsilla. Siellä muuten, jos tennispalatsilla jonottaa, niin sehän kannattaa käydä oluthuoneella. Se on siinä nurkan takana. Tosi kiva. Aina on jonotus mikä vaan. No juman kato, mikä jonotuksen ilo siitä tulisi, kun pistettäisiin esimerkiksi semmonen, että joku olut myytäisi jumalattoman halvalla. Joku erä. Tietty erä. Ei tarvitsisi edes, kun pistää halpa hinta ja puskaradio hoitaisi loput, niin pitää viikon verran, niin se olisi äkkiä myyty. Siinä. Että kyllä mä sanon, että kyllä se on Saksassakin, niin kyllä se on varmaan, on. On upeeta. Ei oo kukaan holohoumassa, ei oo. Ei tarvitse olla kuuntelemassa perkulle minkään Huovisen ja THL ja Valviran touhuja perkulle siellä. Kyllä on hienosti asiat siellä, ainakin sen suhteen. Eikä se tunnu häirittävää edes heikäläisiä. Silleen. Se on, kun Saksaan pääsee, niin kuin jos puhutaan oluesta, niin silloin tuntuu olevansa varmana taivaassa. Se on ollut taivas. Joo. Ja vitti mennä tuolta mistä yleensä tuun tuosta rallistieltä, niin siinä. Silloin kun alkaa ruuhka-aika, siinä on se risteys, mistä tulee jumpon sieltä ihan alatasoilta ja sitten Flamingosta sieltä. Niin, niillä on kolmiot, mutta kun ne apinat ei, niitä liikennemerkkejä, niin se ei, niin kuin aivot ei toimi siinä, ne ei tajua, että miksi heidän pitää väistää siinä. Niin
mulla on niin monta läheltä piti tilannetta ollut, että mä mielellä, jos on vaan mahdollisuus, niin välttää se paikka, niin kierrän vaikka vähän pikkasen pitempäänkin. Eipähän tarvitse Juman kautta siihen mennä. Siihen. Mä kyllä varjelen autoa, niin saa kyllä kuin emopoikasi ja jumalaut, että vaikka ei ole mikään mun kautta mikään deluxe, mutta siitä huolimatta vituttaahan se, jos jumalaut ajopelissä niin joutuu kolaria itse, että on syypää siihen. Ja siltikin se vituttaa. Montako kolaria on estetty sillä, että kun on tarkkana vaan ollut ja ollut valmiina tekemään väistöliikkeet ja jarrutukset, niin on kyllä estetty monia tilanteita. Joo. Mutta kyllä se on silleen. Joo, 3 pulloa Paulaneri tuli sieltä Alakosta siellä mukaan ja sitten mä otin uutta liköriä. En paljasta vielä, näette sitten kun tuossa päästään kotiin, kun laitetaan juomat kaappiin. Ei tässä nyt tarkoituksena ole mitään ryyppyä, niin kuin ryyppäämistä tälleen. Vaan olutta ja vähän maistellaan. Niin siltä pohjalta. On vielä siellä Milleriä siellä. Annetaan nyt tuon Paulaneerin nyt tuolla kaapissa viilentyä siellä. Että se on vitostaso. 5%. Perkele. Että jos elikkä kyseessä on vehnäolut, oluen ystävät tiedätte sen. Ja jos et ole ennen kuullut niinku Paulaneerista niinku sen tarkemmin, niin me katsoo netistä niiden nettisivut. Helvetin hienot sivut. Sillä panimolla. Münchenistä. Silviisi. Näin on. Saa nähdä, onks tuolla nyt sit jotain vaikutusta tuolla, kun oli se Ilta-lehden ILTVs, niillä oli se tilaisuus, mä en sitä nähnyt sitä tähän alkoholiin liittyen. Siellä oli Valvira THL, yksi olutseura edustaja, panimoitte edustajat ja Anna Pelkonen, joka kovasti rummuttaa sitä, että saataisiin vähän järkeä tähän hommaan. Niin se on kyllä siitä. Niin. Saapa nähdä. Et kyllä mä lähdin siitä, että siinä, että mä oon sitä mieltä, että olut vapaaksi perkulle tonne, että saa vähän vahvempaakin tuolta ruokakaupasta. Mä muistan, kun silloin aikanaan, ennen näitä vuosia, ennen näitä hallituksia, niin kukahan hallitus se oli, kun ne puhuu, että yritetään ohjata tätä alkoholin niin kuin käyttöön niin kuin enemmän tuonne mietojen puolelle, niin kuin oluisiin ja viineihin. Niin, pitäisi jatkaa sitä hommaa, saakeli, kun kerta päästiin alkuunkin. Että täytyisi vaan saada, mutta se ei onnistu niin kauan, kun siellä on ne helvetin noita-akat siellä hallituksessa, niin kauan se ei onnistu. Ne on uhkana. Ne on uhka sun henkiselle terveydelle ja sitten sun kehitykselle vielä, nimenomaan. Se on justiinsa niin, että silleen se hommaa, saakeli. Niin kuin lasketaan olut elintarvikkeeksi, siitä saa paremmin. Ja sitten myyköön alko niitä väkeviä, mitä myy. Ja sitten livautetaan tuo viinit tuonne kans sitten. Mä oon sitä mieltä, että vapautettais toi nelonen tuonne Alkosta, niin tuonne tavallisen ruokakaupan puolelle, niin silleen, niin aloitettu siitä. Ja sitten pari kuukautta eteenpäin, niin sit lähtis tulee viinit. Niin yksinkertaista se olisi. Ja kaikki olisi tyytyväisiä. Ja sitten, mikä ennen kaikkea, kumotaan se aamumyyntikielto, kumotaan. Mitä helvettiä me tehdään sille? Jos joku turisti haluaa aamulla 7 aikaa pullon hakea, niin sit hakee. Ei kaiva munnapaa siitä. Otetaan ihmeessä ja kaikkea muita näitä hienouksia, niin asteittain siirtymään. Sillä voisi lähteä kyllä sillä alkuun, että pantaisi nyt se
aamukielto helvettiin sieltä, helpottaisi huomattavasti. Niin se on just siinä. Mä oon sitä mieltä, että saakeli noitten pitäisi päästä olut sammion uimaan noitten kukkaan tuota tietä. Tietäis. Niillä pitäisi väkisin maistattaa saakeli, että ne tietäis minkälaista se olut on. Musta tuntuu, että ne ei ole ikinä edes ottanut mitään olutta. No Räsänen nyt on nuorempana ottanut, mutta se oli silloin laupoiden haurautus siinä. Ja sitten hän rukoili kovasti anteeksi antoi ja sai rippipäästä siitä sitten. Mikä saakelin kuivis. Hemmetti, niin kyllä nää kyllä siitä. Pysykää me veljet ja siskot lujina. Kyllä me saadaan vielä joku järki tähän hommaan, että loppuu tää tämmönen holohous. Ja sitten tiedoksi niille, jotka olette pettyneet niihin VR:n eväisiin, niin älkää helvetti menkö ostaa junasta omat eväät mukaan perkuessa. Ostatte vaan juomat vaan sieltä, niin se on parempi. Ne on niin pieniä, juman kautta, kun ne halvalla tehdään, kun se, miltä VR ne palvelut tilaa, niin sehän on alihankkija, niin mikä catering ja semmonen. Perkele, täällä edessä menee just nyt noin latvialaiset, kun on taas pallohukassa täällä juman kautta. Palttiapoja tulla tänne taas keikka tekee. Niin, jumalauta. Ne ei ole kyllä mitkään hyvät. Mä muistan, ei ne silloinkaan ollut, kun VR teki ne itse vielä ne. Helvetin kalliit hinnat ravintolavaunussa ja sitten vielä ehtä. Eihän me periaatteella mitään. Eikö tuo pulla pitäisi olla vähän muhke? Niin pitäisi. Miksei sit oo? No se ei, nyt ei vaan oo. Se on niinku tankki täyteen meininki. Mahdollisimman onnetonta sitten. Eikä se kahvikaan minusta mitään hyvää saa siinä. Ajattelinko mä pyysin kahvia eikä teetä? Niin se on kahvia. Siinä. Että kyllä se on. No en tiedä, mä oon junassa niin vähän matkustanut, että en tiedä minkälaista nyt on se kahvi. Viimeksi oli ainakin ihan hirveetä. Silleen ja tolleen. On, mulla on luomat eväät junassa, se on paljon elokuvi. Se muuta niin sitten vaikka hirvilimua sinne mukaan sitten. Eli jäykkää ja siihen vähän limuun joukkoon. Pannaan se vaan semmoseen pulloon, ettei kukaan huomaa, että mitä sulla siellä on. Että semmosia. Joo. Tämmöstähän se.